Kuppi. Me ollaan Kuusaa, me puhutaan, että tämä minikuppi. Meille tulee vieraat, ei me voida sammua täällä saatana mitenkään, kun... Me otan nyt ihan tän huikaa. Tänne tulee vieraatakin vielä. Niin tulee, niin. Ota siitä. Mones toi on nyt sitten tänään? 18. En oo laskenut. Koska sä sakkara alat vetää viinaa, hei? Otas toi kuppi. Ei ole ikää, saatana. Ei vittu, eikö Pernilla sulle kertonut, että ei siihen viinajuomiseen ikää tarvita? Ei. Niin sieltä viinaa hakee, en mä hae viinaa, mutta siis hetkinen, onks nykyajan teinit noin vittu saamattomia, että ne ei osaa niinku laittaa itse vittu kiljuja käymään ja sun muuta? Laita kilju käymään, hei, kuule sakkara. Jumala. Ei mitään, saa täällä on taas tarjolla jotain perkele. Mitä täällä tarjolla on, saatana? Skorpion. Anna mulle yksi. Yksi. Mä otan kans. Heikki ottaa kans. Sakkara, tuu tänne nauttimaan. Tuu Kouvolaan. Ei, mä otan vaan yhden Kouvostoliittoon. Täällä tuli onks tää pähkinäks tää? Pähkinä, raikas! Hui helvetti! Emme mennyt tästä päässyt sinne Kouvolaan. Mitä meitä Heikki on pähkinästä? Hyvää. Makuisaa. On tässä pieni jälkipoltto. Kyllä. Hei, onks tää sun mielestä pahaa? No ku, mulla on se viinan... Puhun mikrofoniin, anteeksi paljon. Mulla on se viinan maku tässä suussa. Nyt sä otit chilipähkinä. Anna vielä toinen. Hei, nyt mä voin kertoa, ahaa, sinne tuli kaksi, ei kun sinne tuli joku saatana. Mitä mieltä teet, ihmiset ootte muuten tästä muodosta? Anna sille paukku viina. Emme ole viinaa nyt ainakaan. Se helpottais. Niin, just sitä meinasin. Pasille tuli hikka. Hikka. Ei se nyt noin vahvaa ole. Ei se ole vahvaa. Pasiradion lähetys tämmönen 50 minuuttia. Vittu, me ollaan tässä kunnossa. Kuvaa. Niin, sitten kun näkee, että tekee. Mikä vitu hikka toi on oikein? Onks toi sen hikka? Tää on hikka. Ei helvetti. Mut mä oon vähän pettynyt tän talon palvelusta, kun ei ollut sitä Tiinaa eikä Kikkaa. No ei. Kun mä oisin halunnut sen Tiinan tohon munkaan vaakatasoon, tohon noin, tähän niinku sängylle. Se Tiina ja viina ois ollut kyllä hyvä yhdistelmä. Ei asu Tiinaa. Viinaa tähän kyllä. Viinaa, mut ei Tiinaa. Viinaa löytyy, mut ei Tiinaa. Suri. Löytyis kyllä Kouvolan suurista yhtään Tiinaa. Tuu auttamaan mua. Mulla on kauheat paineet ja hätä. Mitä sakkara muuta? Ja kortsuja paljon. Niin, meillä on muuten meillä saatana. Meillä on kortsuja paljon. Eihän tää oo tarkoitus, että tää miehen pakan tässä. Sakkara ihan oikeesti hei tota... Hyvä hetken taas niin. Mä haluisin lahjoittaa sulle muutaman paketin tällaista raikasta ja ravitsevaa... Tällaista... Preservaatio. Tonight! Tällaista... Ihan sen takia, ettei tulisi liikaa vittu teikäläisiä tänne maailmaan. Vittuks te teitä, saatana? No noin on viimein käytössä. Ei kun siis, ajatellaan nyt näin, että jos sakkaroita tulisi liikaa vittu tänne maailmaan, niin miltä se susta tuntuisi? Heittäkin. Se on Venäjän ongelma. Ei vielä ole myös mieltä. Sä oot sitä mieltä, että antaa palaa vaan. Nyt pitää niistä nenää. Aattele nyt hei, ihan oikeesti, sähän oot sukukypsä jo. Jos me saatais tänne 10 sakkaraa viheltämään, niin olisiko niitten kaikkien, nyt kun sä kuitenkin oot se mies, ja sukunimi säilyy, ja sit jos me saatais naaraita, mitkä lisääntyis sun kanssas, niin tulee nyt mieleen Essi, Esteri ja tälleen, niin aina olisi ES tai sitten
Eetu ja Eemeli ja mitä vittuja näitä nyt onkaan? Niin, Eerikahan kuulostaa hyvältä, mutta se Tiina pitäisi saada nyt tänne kylään. Eihän mä nyt vittu edellytäkään mitään selvinpäin olemista, koska mun mielestä nainenhän on parhaimmillaan siinä kohtaa, kun se on oikein humalassa ja mulla on tossa vaakataso, ihan oikeesti. Kun mä saan nää vieraat tästä vittuun, niin mulla on helvetin hyvä vaakataso tossa. Vaaka mampua, kato. Mamput kehi. Niin, ja se striimata nettiin kaikki perkkä, hälätkö mennä videostriimata. Ei sekään haittaa mitään, saatana, että elämässä pitää olla runkkua. Vittu, kun mulla olisi se, muuten se biisi, saatana, mutta se lähtis soilta. Ei tää mene, nää lähetykset ei mene yleisesti kiattaa kellekään muulle kuin ES-lunneille. Ei aika video, saatana. Niin, ei mene. Hei, nyt ihan oikeesti perkele. Nyt sulla on mahdollisuus lähettää juhannusterveisiä kaikille meidän ihanille kuuntelijoille, mitkä haluaa. Mä lähetän kaikille juhannusterveisiä, että Hukkukossani järveä ja ei saa juoda ES-sää eikä mitään mäkään juoda. En mäkään kuule. Mä oon aina ajatellut kuule, että jouluna on kiva olla. Kiitos sulle puhelusta, moi moi. Me jatketaan lähetystä. Moi moi, moi! No voi mahdoton paikka sentään. Hei, tällä hetkellä juuri tässä ja nyt liikenteessä Suomen ainoa